seurakunta. Mä kerron alukseen, kun siinä pienessä maalaisseurakunnassa niin oli järjestetty kesäjuhlat ja sitten yhteen sattumien syystä sinne tuli oikein piispa puhumaan. Ja sitten kirkkoväärti tuli sitten kiittää sen se lopuksi kädestä, että tämä oli suuri kunnia meidän pienelle seurakunnalle, että oikein piispa. Olisi meille huonompikin puhuja kelvannut, ei löydetty mistään semmoista. No kiitos Herra, että sä siunaat tämän tilaisuuden ja että minä puhun vaan niitä sanoja, joita sinä haluat minun puhuvan ja eikä mene sillä tavalla väärinkäsityksi kuin tuossa vitsissä. Kiitos Herra. Tarkoitus on puhua juuri tästä Jumalan rakkaudesta ja sen takia oli hienoa, kun tuo ensimmäinen laulu oli selvästi Pyhä Henki johdattanut, että Isä taivaan, Isä suurin. Mä huomasin, että aha, Pyhä Henki on näköjään mukana tässä johdatuksessa. Ja aluksi mä kertaan mielessäni vähän Jumalan olemuksesta, niin kuin Vanhassa testamentissa lukee 5. Mooseksen 64, niin se on juutalaisten uskontunnustus, että kuule Israel, Herra on meidän Jumalamme, Herra on yksi. Ja kristittyyn meidän oli helppo yhtyä tähän, on sama Jumala. Ja Paavalikin sanoo Uudessa testamentissa 1. Korintolaiskirja 8, 5 ja 6. Me tiedämme, ettei epäjumalia ole olemassa, on vain yksi ainoa Jumala. Meillä on vain yksi Herra, Jeesus Kristus. Tämä Israelin uskontunnustus tosiaan sopii meillekin ihan samalla tavalla. Ja Jeesuksen sanojen mukaan niin häntä ei voi tuntea, jos ei Isä vedä hänen luokseen. Me siis uskomme, että on vain yksi Jumala, mutta kolmiyhteinen. Tämä on vaikea järjellä niin käsittää, mutta uskon kautta me ymmärrämme tämän asian. Isä Jumala on rakastanut minua koko elämäni ajan. Ja alle kouluikäisenä, kun olen kertonut, kun asuimme siellä Rankin-nimisellä saarella Kotkan saaristossa, huomasin silloin, että taivaan Isä rakastaa minua ja hän näytti profeetallisia unia, jotka toteutuvat kaikkeen hämmästyksi. Niin kuin mä olen kertonut, jos joku ei ole kuullut, että eräänä aamunakin, kun heräsin, niin sanoin äidille, että se naapurin täti, niin se saa 2 vauvaa, pojan ja tytön, mutta se poika kuolee. Äiti oli vihainen, että älä tommosia puhu, sehän odottaa vain yhtä vauvaa ja mitä sä tommosia oikein puhun. Mutta niin, se toteutui, huomattiin jälkeen, että näin kävi, kun tuli se aika. Niin jostain syystä Jumala puhui mulle jo silloin, kun mä olin 4-5-vuotias. Siis Jumala on rakastanut mua ihan siitä lähtien, mä muistan. Sitten äiti opetti silloin rukoilemaan sen tavalliset rukoukset, että tule luokseni Herra Jeesus, tule illoina aamuin varhaan, tule vielä kun joutuu yö, tule askeleelta minun kanssani kulkemaan. Sua ilmanen saata olla, pysy luonani ainiaan. Ja kun näin äiti opetti, niin minä rukoilin sitä. Sitten iltaisin aina ihan isonakin jo. Mutta ilmeisesti Jeesuskin tuli sisimpääni, mutta ei se, koska minulta puuttui sinun tunnustus, niin en mä pitänyt itseäni uskovaisena eikä kukaan muukaan. Mutta sitten
kun olin siinä parikymppinen, niin Ruotsissa, Purosin kaupungissa, niin eräs Lehtosen joukko johdatti mut uskoon ja rukoilin sen niin sanotun syntisen rukouksen. Ja Jeesus tuli silloin sisimpään, niin ilo täytti sydämeni ja koin, että olen uudesti syntynyt, niin kuin sanotaan. Äitihän ei voinut tietysti opettaa tämmöistä tunnustamista, koska se ei itse ollut tunnustava kristitty, mutta se oli kuitenkin semmoinen uskonnollinen, eräänlainen uskova. Ja sitten kun uudesti synnyin, niin jostain syystä niin taivaan isä, joka oli pienestä lähtien ollut niin kuin ystäväni, niin joutui niin kuin ikään kuin kaukaiseksi. Ja se johtuu siitä, se johtuu hyvin paljon siitä, minkälaiset meidän maalliset vanhemmat, koska isä kohteli minua aika ankarasti, kun tuli sodasta ja kun nuoremmat teki jotain vaan, niin se laittoi mun syykseni aina sinne. Ja sitten mullekin tuli pikkuhiljaa, kun mä olin kohdannut Jeesuksen, niin taivaan isäkin muuttui niin kuin kaukaiseksi. Mä ajattelin, että se on varmaan samanlainen kuitenkin kuin mun isä, joka oli mulle kaukainen. Mutta kuitenkin Jumala oli koko ajan ollut sisimmässäni ja rakastanut mua. Se, mitä mä äsken sanoin, Johannes 6:44, niin Jeesus sanoi, ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei Isä, joka on lähettänyt minut, häntä vedä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Maallisella isällä on näköjään suuri merkitys, miten me suhtaudumme taivaalliseen isämme. Puhutaan kaikista suvunkirouksista ja semmoista. Jostain syystä luullaan, että taivaan isä on samanlainen sitten, mutta jälkeenpäin joitakin vuosia myöhemmin ymmärsin, että taivaan isä on ihan erilainen. Hän on rakkaus ja rakastava isä. Parikymmentä vuotta sitten, kun jotain siinä maissa, niin sain kutsun tuonne Someron silloiseen vapaa-seurakuntaan. Siellä oli semmoinen Mäkelän Pirkko pastorina ja sanoi, että kannattaisi tulla, täällä puhutaan isän rakkaudesta. Ja no mä ajattelin, tuli kyllä voimakas tunne, että sinne pitäisi mennä, mutta mä ajattelin, että jos puhutaan äidin rakkaudesta, niin mä menisin mieluummin, mutta koska lapsena kotona usein niin äiti niin kuin puolusti minua, kun oli isän kanssa jotain epäsopua. Olin vanhin lapsi, niin tietysti se oli mun syy, mitä nuoremmatkin teki aina, niin tunsin, että isä on epämukana, mutta menin kuitenkin sitten, onneksi lähdin sinne Somerolle ja se Mäkelän Pirkko sitä niin tärkeänä sitä tilaisuutta. Ja siitä tuli tosiaan eräänlainen käännekohta mun elämääni, uskon elämään. Innostuin kovasti siitä, mitä kuulin taivaan isän rakkaudesta. Niin paljon, että ehdotin vaimolleni Irmalle, että mennään tonne, kun kuulin, että sen on lähiaikoinaan sellainen viikon kestävä seminaari, jossa puhutaan taivaan isän rakkaudesta. Kun sitten käytiin siellä viikon kestävässä seminaarissa, niin siellä sain oppia paljon rakastavasta taivaan isästä. Vaikka eräs ihminen, jolle kerroin asiasta, sanoi, että ei varmaan sinne kannata mennä, että se on varmaan jotain harhaoppia. Jeesuksen merkitys siellä vähennetään. Mutta totuus on se, että mulle Jeesuksen merkitys vaan tuli suuremmaksi, kun muistin ne, mitä evankeliumissa luki, että
taivaan isä sanoi, että tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt, että Jeesus on tärkeä. Mutta sitten siellä viikon seminaarissa oli useita kymmeniä ihmisiä ja siellä kysyttiin, että se muun muassa semmoinen, että muistatteko joskus istuneen isän sylissä? No mä ajattelin, että no en minä ainakaan semmoista ole tehnyt, mutta kuka muistaa, nostakaa kätenne. No Irma oli yksi harvoista, joka nosti kätensä. Suurin osa ei nostanut. Sitten vielä kysyttiin näin, että mikä on isäsi nimi, että oletko joskus ajatellut, että olet sen nimisen miehen poika? Ajattelin, että en mä semmoista nyt ole ikinä ajatellut. Mä ajatellut päinvastoin, että mahtaako hän ollakaan mun isäni. Olin siis erottanut sydämeni hänestä täysin. Lopuksi siellä seminaarissa sitten rukoiltiin kaikkien puolesta ja huomasin makavani lattialla, niin kuin sanottiin, likoamassa. Ajattelin näitä asioita. Silloin sitten ajattelin, että voihan minä kokeilla, että isäni nimi oli Jalo Julius, että sanoin ajatukseni, olen Jalon poika. Se oli merkillistä, sillä tapahtui kummallista. Yhtäkkiä ymmärsin myös paremmin, että olen taivaan isäni poika ja hän rakastaa minua. Se liittyi niin kuin siihen, kun joitakin vuosia sitten olin tullut uskoon, Jeesus oli Herrani ja pelastajani, niin kuin ikään kuin unohdin taivaallisen isäni ja ajattelin, hän on jossain kaukana, kuten maallinen isäni. Näin oli varmaan myöskin sen evankelista laita, joka kuuli minun sanoman. Olen taivaallisen isäni pikkupoika. Hän oikein soitti minulle kotiin ja sanoi, että Arto, älä sano niin, että olet pikkupoika, vaan olen mies. Se ei ollenkaan käsittänyt, mistä on kysymys. Hänellä oli varmaan ollut myös tämmöinen vihainen isä, niin kuin monella ennen vanhaa, kun oli sodassa nämä vanhemmat, niin ei ne osannut isät sitä monesti osoittaa tätä rakkautta. Mutta kun Jeesus vansi tällä maan päällä, hän ei koskaan korottanut itseään. Se selvisi mulle siellä. Vaan aina vaan isää. Hän sanoi olevansa ihmisen poika ja tekemänsä vain sitä, mitä näkee isän tekevän. Johannes 5:19 lukee tämä. Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, poika ei voi itsessään mitään tehdä, vaan ainoastaan sen, minkä hän näkee isän tekevän, sillä mitä isä tekee, sitä myös poika tekee. Hän sanoi myös Johannes 14:10, että en oikeasti ole minä, joka teen näitä tekoja, vaan on isä, joka asuu minussa. Jeesus puhui nöyryydellä ja silti auktoriteetilla, kovalla äänellä, joskus kuiskaten, mutta isän antamien ohjeiden mukaan. Loppujen lopuksi mulle selvisi, mitä en ole aikaisemmin käsittänyt, vaikka evankeliumia lukenut monesti, että Jeesuksen pääasiallinen tehtävä oli oikeastaan korostaa isää täällä maan päällä vaeltaessaan. Hän ei koskaan siis korottanut itseään. Miettikää, kun luette niitä. Mulla ei ollut ainakaan tämä avautunut, eikä kaikille muillekaan, kun mullakin noin soitettiin ja sanottiin, että tässä on monia esimerkkejä. Raamattu avautuu eri tavalla, kun ajattelee tätä. Esimerkiksi jos luetaan tämä Johannes 8, 3-11, niin siellä alkoi tämmöinen merkillinen tapaus, kun kerran fariseukset toi Jeesuksen eteen
naisen, joka oli saatu kiinni aviorikosta tekemästä. Ja Mooseksella mukaan hänet oli kivitettyä. Mitä sinä sanot tästä? Kysyttiin Jeesukselta. Jeesus kumartui maahan ja kysyi mielessään isältä. Isä kertoi hänelle ilmeisesti fariseusten nimiä ja syntiä, mitä olen tehnyt. Ja Jeesus kirjoitti niitä tomuun siihen maahan. Ja silloin ne pelästyi, että nyt tulee selville nämä meidän asiat. Ja lähti yksi toisensa jälkeen pois siitä ja kivet pudotti käsistään. Ja sitten Jeesus nousi, niin missä ne sinun syyttäjät on? Ei niitä ole enää tässä, sanoi. En minäkään sinua tuomitse, että mene, äläkä enää tästä tämän jälkeen tee syntiä. Siis loppujen lopuksihan meillä on kysymys henkilökohtaista uskosta. Se on Raamatun, kun sanotaan pikkuraamatuksi tämä 3.16, niin se on tärkeimpiä kohtia, joissa puhutaan uskosta. Johannes 3.16, niin kuin kaikki tiedetään. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Johannes 17.21 lukee vielä näin, että Jeesus rukoili siinä ylimmäispapillisessa rukouksessa ihmeellisen asian, että kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, ja että hekin meissä olisivat, niin maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Tässä tieto ja oppi, niin ei näistä asioista auta, vaikka on se hyvä, jos tietää niitä, mutta kukaan ei pelastu sillä tavalla. On sellaisia ihmisiä, jotka saattaa sanoa, että kyllä mä Jumalan uskon, mutta mitä en ymmärrä sitä Jeesusta. No silloinhan näkee, että tällainen ihminen ei ole vielä taivastiellä. Monet uskoo tällä tavalla Jumalaan, mutta kysymys on siis henkilökohtaisesta uskosta ja suhteesta Jumalan kanssa. Jeesus sanoi, rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein, niin kuin sanalaskut 4.25 lukee. Ennen kaikkea varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Ja jos me rakastamme Jumalaa kaikesta sydämestä, niin silloin se elämä, Jeesuksen antama elämä ja Jumala, se näkyy, mutta jos me ei varjella sydämen, vaan se täytyy kaikella muulla, niin silloin se peittyy se elämä, joka sieltä pitäisi lähteä. Vaikka se on siellä, mutta se niin kuin jää sivuseikaksi. Se monesti ei tarvitse olla mitään syntiä, joka ihminen voi innostua jostain asioista niin kovasti, että täyttää mielensä näillä. Mutta silloin ei tämä tule elämä sieltä toisilla. Jeesus on sanonut, että rakasta Herraa Jumalasi koko sydämestäsi, koko sielusta ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein. Jumala on isäni, hän on kaikkivaltias. Hän on koko ajan rakastanut minua. Niin kauan kuin muistan, niin kuin kerroin äsken siellä ja pienestä asumisella saaressa. Mutta jotenkin me ollaan niin, minä ainakin, niin huomata muutkin, että me ollaan niin kuin, vähän semmoisia yksinkertaisia, että meidän on vaikea käsittää tätä asiaa laajemmin. Ja kuitenkin Raamatussa lukee, Kristus minussa kirkkauden toivo, Kolossaiskirja 1.27. Hänessä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa,
Se on 1. Korintolaiskirja 1:30. Kysymyksessä siis ei ole millaisia me olemme, vaan missä me olemme. Tästä on tosi hyvä esimerkki se Nooan arkki, joka on myös esikuva Jeesuksesta. Ne, jotka ei ollut arkessa, ne hukkuu. Ja meidän täytyisi olla Jeesus arkessa. Ulkopuolella olevat hukkuvat kuitenkin. Se on mahtavaa, kun Isä rakkaudessaan vaikuttaa, että tiedän olevani uusi luomus. Elämälläni on joku merkitys, kun sinä asut minussa. Ja tämä vaikuttaa, että minäkin opin rakastamaan itseäni, kun kerran sinäkin sen teet. En voi enää korottaa vanhaa itsekästä luontooni, vaan sinun rakkautesi minussa, joka on tehnyt minusta uuden luomuksen. Ja tällaista itseäni voin minäkin rakastaa. Kiitos, Isä, että saan olla rakastettu. Olen sinun pikkupoikasi ja Jeesus on isoveljeni. Kiitos, että saan olla perheesi jäsen. Mutta me ollaan ihmiset niin rajoittuneita monesti, että jotenkin me, vaikka saatamme sanoa, että uskomme Jumalaan, mutta emme Jeesuksesta tiedä, niin kuin sanoin silloin, ihminen ei ole vielä matkalla taivaan kotiin, koska Jeesus on ainoa tie Isän luo ja taivaan kotiin. Ja Jeesuksen veri on ainoa, joka puhdistaa meidät synnistä. Se on se henkilökohtainen usko, mistä on kysymys loppujen lopuksi. Niin kuin se Johannes 3:16 sanoo. Sitten kaikenlaista, koska ihmiset yrittää järkeillä tätä, kun sanotaan, että Jumala on kolmiyhteinen, Isä, Poika ja Pyhä Henki, niin se on vaikeaa. Siitä on kaikenlaisia harhaoppejakin tullut sen takia, kun ihmiset järkeilee sitä. Esimerkiksi semmoinen, mulle tuli tutuksi joku vuosi sitten, kun olimme tuolla Saalemissa, niin semmoinen harhaoppi kuin Jesus only, vain Jeesus, eli branhamilaisuus. Siellä oli pari, jotka tuli uskoon ja kävi kasteella, siis ei mikään pariskunta, vaan pari eri henkilöä. Niin toinen, silloin ei paljon vielä ylistyslauluja lauluttu siellä, mutta sitten tämä nuori rouva, joka oli tullut uskoon, niin sehän semmoisen ryhmän sai aikaa ja siellä laulettu ylistyslauluja. Ja sitten tämä veli, niin ne oli innokkaasti mukana ja ne oli meidän ystäviä, mutta sitten ne oli tavannut jonkun entisen helluntaisaarnaajan, jolla oli tämä Jesus only oppi. Niin ne jäi pois seurakunnasta ja meni sitten Turkuun ja siellä heidän piti mennä uudestaan kasteelle vaan Jeesuksen nimessä ja hyljäten ei saanut enää pitää yhteyttä sellaisia, joilla ei ollut tätä samaa oppia. Että se oli kummallista. Ja sitten näytti, että vuoden päästä ne olisi sitten luopunut kokonaan uskosta. Niin ainakin luulin. Ja mutta mä yritin koko ajan pitää ainakin tämän veljeen yhteyttä ja sitten sainkin jo vähän uudestaan sitä yhteyttä takaisin. Mutta erään kerran sitten kun soitin, niin hänen vaimonsa sanoi, että se lähti eilen kalaan eikä ole vielä palannut sieltä. Ja sieltä oli löydetty vain vene yksin ja hän oli ilmeisesti mennyt katiskoja kokeen ja jotenkin ei osannut uida, niin oli siitä veneestä pudonnut. No en siitä sen enempää, mutta kuitenkin varmaankin, mä uskon, että kuitenkin pääsi taivaaseen, vaikka siinä oli tommosia käsityksiä. Ja sitten on toisia, joilla on taas tämmöinen käsitys, että
että Jumala on joku suuri kaikkivaltias, mutta ei he tunne Jumalaa niin kuin rakastavana isänä. Esimerkiksi Jehovan todistajat on semmoisia, niin vaan he sanovat olevansa orjia, tämän suuren Jumalan orjia. Ja tämä oppihan on, ja mä katsoin Wikipediasta, mistä luin, että se on jo 300-luvulla ollut tämä sama oppi. Oliko ne niin kuin Ari, mulla on jossain lukee se Ari Matialaisia, miksi niitä sanottiin, hetkinen, se on mulla täällä tässä. Niin se areolaisuus, eli varhaiskristillinen, erityisesti 300-luvulla vaikuttanut Jumalan kolminaisuutta, koska ne kielsi sen ja kiisti Jeesuksen jumaluuden. Arealaisuus tuomittiin harhaopiksi, että se on näin vanhaa ja tämä Jehovan todistajakin, vaikka se on eri nimellä. Ne eroaa muista krististä yhdyskunnista siinä, että he kiistävät opin Jumalan kolminaisuudesta. Heidän mukaansa Jehova, Jumala on yksi ainoa kaikkivaltias Jumala. Jeesus on häntä alempi luotu olento. Pyhä henki taas on ainoastaan semmoinen toimiva voima, ei persoona. Että ihmisillä tulee tällaisia harhaopillisia käsityksiä, kun ne järkeilee tuon Jumalan kolminaisuuden edessä. Mutta mahtava tietää, että taivaan isä rakastaa meitä. Ja me olemme hänen lapsia, että loppujen lopuksi tämä ei ole mikään oppikäsitys, vaan se on, Raamatussa lukee, että Johannes 17.3 lukee näin. Mutta tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntevat sinut, joka yksin olet totinen Jumala, ja hänet, jonka sinä olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Että siinä se iankaikkinen elämä on. Ei siellä lue, että tietävät nämä asiat, vaan kysymyksessä on henkilökohtainen suhde. Rakkaussuhde isän ja lapsen kohdalla. Hän on ensin rakastanut meitä ja minua. Semmoinen laulukin oli ennen vanhaa, laulettiin, että tieto-oppi, lahjat eivät auta ja niin edespäin, vaan se täytyy olla henkilökohtainen suhde isän kanssa. Kiitos Isä, että rakkaudesta ja henkilökohtaisesta suhteesta sinun kanssasi. Että siinä ei ole pelkästään järkeilystä kysymys, vaan sen uskon kautta sen ymmärtää. Ja siis Jumala on Isä ja hän kaipaa perhettään. Sen takia hän teki meidät poikseen ja tyttärikseen, että voisimme elää hänen kanssaan ikuisuudessa. Kun Jeesus astui palveluksen Pyhän Hengen voimassa, hän osoitti, mitä elämämme isän poikina ja tyttärinä on aina tarkoittanut. Hänen esimerkinsä osoittaa meille, että Jeesus tarkoittaa, että elämme täydessä perinnössämme poikina ja tyttärinä. Saman voitelun ja vallan, jonka Jeesus vaarsi, on nyt isämme antanut meille. Meidät on voidenteon lähdetty levittämään isän rakkautta kaikkeelle maailmaan. Koska Jumalahan sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä mielistyn. Ja mehän olemme Jeesuksessa, hänessä me olemme, niin kuin Paavali kirjoitti. Ja sitten, ja Jumala on
Kristuksessa ja Kristus meissä. Niin me olemme myös niiden Jeesus on siellä Isän oikealla puolella taivaassa, niin me olemme siellä Jeesuksen kanssa loppujen lopuksi. Olemme Isämme rakkaita poikia ja perillisiä. Jeesus lunasti meidät lain orjuudesta ja orpoudesta. Me ollaan orpoja niin kauan kuin me tiedetään tätä, että meillä on taivaallinen Isä ja läheinen suhde hänen kanssa. Hän on koko ajan rakastanut meitä. Se onkin siinä, että hän on ensin rakastanut meitä. Me emme niin pysty. Me rakastamme häntä sitten lapsena, mutta se ei ole niin vahvaa kuin Jumalan rakkaus meitä kohtaan. Jeesuksen Kristuksen usko virtaa sinun kauttasi. Uudessa liitossa meille on annettu yhä enemmän uskoa. Tämä on tapahtunut, koska Jeesus on uskomme sanoittaja ja toteuttaja. Hän jakaa nyt uskonsa kanssamme. Ja tämän vuoksi uskon puute ei ole koskaan enää ongelmamme. Tarvitsemme yksinkertaisesti lisää ilmoitusta Isän rakkaudesta ja Kristuksen valmiista työstä. Usko ei ole uskonnollista työtä ja positiivista ajattelua. Se on yksinkertainen osoitus kauttamme virtaavasta Kristuksen elämästä. Täyttyneen ja vahvistuneena Isän rakkaudessa mikään ei voi erottaa meitä Isän rakkaudesta. Hän haluaa täyttää ja vahvistaa meidät rakkaudessaan. Silloin me parannumme ja vakennutaan uusi identiteettimme, joka on se, että me olemme Jumalan poikia ja tyttäriä. Hän iloitsee meistä ja rakkaudessaan katsoessaan meitä rakastaa syvästi, siunataan runsaasti ja Isämme suosio lepää meissä. Särkyneisyys ja nöyryys Isän edessä ovat eteenpäin Jumalan valtakunnassa. Kuninkaallinen arvomme Isän poikina ja tyttärinä on tarkoitettu paljastettavaksi nöyryytemme kautta. Jumala johdattaa meidät murtuneiden aikojen läpi, muuttaakseen meidät Kristuksen kuvaksi. Se johtaa nöyryyteen, kun nöyrymme Isän edessä. Hän kohottaa meidät ja palkitsee. Tämä Jumalan armo, se vie meidät luvattuun maahan. Lakia annettiin Mooseksen kautta, mutta armoja tutustui Jeesuksen Kristuksen kautta. Mooses oli paras, mitä lailla oli annettavissa, mutta häntä ei päästy kuitenkaan luvattuun maahan. Hänen tottelemuutensa vuoksi. Hänet annettiin nähdä koko maa. Se näki vain siltä vuodelta ennen kuolemaansa. Mutta vasta kun hän seisoi siellä kirkastusvuorella Jeesuksen kanssa, hän saapui luvattuun maahan. Jeesus tekee sen, mitä laki ei koskaan voisi tehdä. Hän vie meidät luvattuun maahan ja vahvistaa meidät Isän tahtoon. Johanneksen evankeliumin 17:20. Se viimeinen jae siis siellä. Minä olen tehnyt sinun nimesi heille tunnetuksi ja teen vastakin, että rakkaus, jolla olet minua rakastanut, olisi heissä ja minä olisin heissä. Niin tämä oli se, mitä Jeesus sanoi sitä viimeisessä sanoissa. Voitaisiin rukoilla nyt lopuksi. Kiitos Isä, että olemme päässeet sinun perheeseesi Jeesuksen kautta, koska sinä olet meitä ensin rakastanut. Kiitos, että tämä sinun suunnitelmasi on ennen meidän syntymäämme, meidän itse kohdalla meillä on oma paikkamme ja se, että miten me saamme tunnetuksi tässä maailmassa sinun rakkautasi. Siunaa meitä, että me osaisimme
varjella ennen kaikkea sydämemme, koska sieltä elämä lähtee. Kiitos Herra, että siunaat kaikkia, jotka täällä on tänään ja kaikki, jotka kuuli tämän. Tapahtukoon sinun tahtosi. Näin me voimme sinun rakkaina poikina ja tyttärinesi vaeltaa eteenpäin. Halleluja, kiitos Herra. Kiitos ja ylistys sinulle, Herra, kaikesta. Aamen.